evankeliumin 14. luvusta, sen jakeet 16-24. Nouskaamme sitä kuulemaan. Eräs mies järjesti suuret pidot ja oli kutsunut paljon vieraita. Kun pitojen oli määrä alkaa, hän lähetti palvelijansa sanomaan kutsutuille: "Tulkaa, kaikki on jo valmiina." Mutta yksi toisensa jälkeen nämä alkoivat esittää velukkeita. "Olen ostanut pellon", sanoi yksi. "Minun täytyy mennä katsomaan sitä. Suothan anteeksi, etten pääse tulemaan." "Ostin 5 härkäparia", sanoi toinen. "Ja olen lähdössä kokeilemaan niitä. Suothan anteeksi, etten pääse tulemaan." Kolmas sanoi: "Olen juuri mennyt naimisiin, enkä siksi voi tulla." Palvelija palasi ja kertoi tämän herralle. Silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle: "Mene kiireesti kaupungin kaduille ja toreille ja tuo tänne köyhät ja raajarikot, sokeat ja rammat." Palvelija tuli sanomaan: "Herra, olen tehnyt niin kuin käskit, mutta vielä on tilaa." Silloin herra sanoi: "Mene maanteille ja kylien kujille ja vaadi ihmisiä tulemaan, jotta taloni täyttyisi. Ja siitä voitte olla varmat, että yksikään noista, jotka minä kutsuin, ei pääse minun pitopöytääni." Aamen. Tänään on kolmas sunnuntai helluntaista ja aiheena on kutsu Jumalan valtakuntaan. Tämä on ensimmäinen kerta teologian maisterin ominaisuudessa, kun saarnaan. Nimeni on Petri Tikka. Päivän evankeliumi on monivivahteinen ja osuva, niin kuin Jeesuksen puheet yleensäkin. Hän puhuu aterialla, jolla hän on tätä ennen kehottanut ottamaan pitojuhliin vieraiksi köyhiä ja sairaita. Tällöin ei saa palkkaa rikkaita ystäviltä, vaan Jumalalta viimeisenä päivänä. Tähän eräs pöytävieras vastaa: "Autua se, joka saa olla aterialla Jumalan valtakunnassa." Hän näyttää tulkitsevan Jeesuksen puhetta niin, että Jumala antaa palkan hyvistä teoista. Jeesus vastaa tähän esittämällä kertomuksen miehestä, joka kutsuu hyviä tekoja tekeviä ihmisiä pitojuhliin. He eivät pääse aterioimaan, vaan kieltäytyvät tulevasta juhliin. Mutta kieltäytyminen ei johdu siitä, että maalliset asiat olisivat heille tärkeämpiä kuin hengelliset. Päinvastoin, he toimivat juuri Jumalan pyhän lain mukaisesti pitäytyessään oikeassa toimessa. Pellon tai härkien ostaminen ja naimisiin meneminen ovat oikeita ja hyviä asioita. Ruoan hankkiminen pellosta ja perhe-elämä ovat elämän säilymisen ja varjelemisen kannalta välttämättömyyksiä. Siksi 5. Mooseksen kirjan luvussa 20 annetaan jopa lupa tai oikeastaan käsky alkukielen mukaisesti olla osallistumatta maan puolustamiseen. Maan puolustaminen on Jumalan kansan pyhä velvollisuus. Ja jos on hankkinut juuri pellon tai mennyt naimisiin, ei ole pakko osallistua maan puolustamiseen. Niin kuin sanotaan, jos joku teistä on istuttanut viinitarhan, mutta ei ole vielä päässyt nauttimaan sen hedelmiä, hän saa palata kotinsa, ettei kaatuisi sodassa ja ettei joku toinen pääsisi nauttimaan hänen viinitarhansa hedelmiä. Jos joku on kihlannut naisen, mutta ei ole vielä ottanut häntä vaimokseen, hän saa palata kotiinsa, ettei kaatuisi sodassa ja ettei joku toinen ottaisi hänen kihlattuaan vaimokseen. Kutsusta kieltäytymistä laillisten syiden takia voi siis tuskin nimittää verukkeiden antamiseksi, vaikka näin evankeliumin suomennoksessa todetaan. Varsinkin, kun kyse on paljon vähemmän tärkeästä asiasta kuin maan puolustamisesta. Elämä voi säilyä ilman osallistumista pitoihin, mutta ei ilman lisääntymistä, ruoan hankkimista tai jopa puolustussotaa. Pitojuhlat olivat entisaikaan myös päättyneen sodan vertauskuva. Paljon ennemminhän kieltäydytään voittojuhlista kuin itse asepalveluksesta. Eihän myöskään pitoja voi järjestää ennen kuin niiden ruokaa on saatu pelloilta. Peltoa ei oltu tarkastettu, härillä ei oltu kynnetty, ei edes oltu ehditty saada perheenlisäystä Jumalan käskyn mukaisesti, niin kuin sanotaan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa aivan alussa. Lisääntykää, olkaa hedelmälliset ja täyttäkää maa. Ja myös sanotaan, että tulee maata viljellä ja varjella.
Kreikankielisen alkutekstin mukaan pitoihin kutsut eivät välttämättä esitä käännyn perukkeita. Perukkeen esittämiseksi ja anteeksi pyytämiseksi käännetty verbi paraiteomai voidaan kääntää yhtä hyvin kieltäytymiseksi tai vapautuksen pyytämiseksi. Asian käsittäminen perukkeeksi lienee ylitulkintaa. Kyseiseen alkukielen sanaan ei sisälly kuin perusteettoman kieltäytymisen sävy. Virosta kieltäytyvät ovat siis kunnon kansalaisia, jotka eivät lakkaa toimimasta oikein sopimattomaan aikaan esitetyn juhlakutsun takia. Kun kerran kaikki ovat estyneitä, he luultavasti olettavat, että pitoja siirrettäisiin järkevämpään ajankohtaan. Siksi juhlien isällä on tarpeen sanoa, ettei yksikään kutsutuista pääse pitopöytään. Juhlia ei siirrä heille sopivampaan ajankohtaan. Mutta minkä ihmeen takia juhlien isäntä ei sitten muuta suunnitelmia? Miksi hän ihastui juhlavieraille? Juhlavieraat ajattelevat, että juuri heidän kunnollisuudensa takia isäntä on valinnut heidät vieraikseen. He ovat väsymättömän ahkeria ja menestyviä ihmisiä. Yksi vieraista on jopa juuri ostanut 5 härkäparia. Tavallisella maanviljelijällä oli vain 1 härkäpari. Tuollainen laukaus on varmasti siunausta, joka johtuu juuri sellaisesta suoraselkäisyydestä, että uskaltaa kieltäytyä suuren herran kutsuista velvollisuuksiensa takia. 5 härkäparin omistajahan on pakko olla vastuussa lukuisten työntekijöidensä hyvinvoinnista. Myös häristä pitää huolehtia, niin kuin sanotaan Mooseksen laissa, älkää sitoko oivan härän suuta. Miksi siis kutsuen järjestäjä suuttuu vieraille? Onko tähän mitään syytä? Tämä johtuu siitä, ettei heille kelpaa palvelijan välittämä sanoma, kaikki on jo valmiina. Isäntä on valmistanut vidot kaikille ystävilleen ilman, että heidän tarvitsisi tehdä sen hyväksi yhtään mitään. Heidän ei tarvitsisi tarkastaa pentoja eikä härkää ruokansa varmistamiseksi, koska yltäkylän ruokaa olisi heille ilmaiseksi tarjolla. Heidän ei tarvitsisi edes huolehtia apuelämästä erikseen, koska monta päivää kestäviin juhliin järjestettäisiin kylähuoneet aivan kaikille. Kaikki on valmiita. Kaikki on tehty kutsuvieraiden hyväksi. Miksi ihmeessä sitten kieltäytyvät tulemasta? Koska he eivät voi käsittää ilmaisten juhlien mahdollisuutta. Heidän elämänsä perustuu ajatukselle ensin työ, sitten huvi. Juhlien mahdollisuus on heille olemassa vasta sitten, kun kaikki työt on tehty. Juhlat täytyy ansaita ja juhlia pitää myös kohtuullisesti. Ei milloin tahansa, kun joku sattuu kutsumaan. Miksi pitäisi osallistua rikkaan järjestämiin ylenvaltaisiin juhliin? Entäs köyhät? Pitäisi heidätkin ruokia. Jos ei tee töitä, ei voi myöskään auttaa lähimmäisiä. Vieraat ajattelevat omasta näkökulmastaan aivan oikeutetusti, ettei isäntä voi pahastua puhteetonta elämää viettäville ystäville. Kutsutut siis kieltäytyvät, koska he uskovat lakiin, eivätkä siihen evankeliumiin iloiseen sanomaan, joka välittyy sanomassa, kaikki on jo valmiita. Jumalan lakiin uskovat kutsutut kuvittelevat, että kutsujalle kelpaavat vain sellaiset ihmiset, jotka toimittavat velvollisuutensa oikein. Näinhän elämässä yleensä on. Jos toimit hyvin ja rehellisesti, ystäväsi pitävät sinusta. Näin tulkitsi Jeesuksen puheita myös pöytävieras. Autuas Jumalan silmissä se mies, joka huolehtii hyvin tehtävistään ja näin myös auttaa vähäosaisia. Jeesuksen vastaus tähän esittää poikkeuksellisen mitojen järjestelmän. Hänelle kelpaavat vain ne, jotka eivät kuvittele moraalisella toiminnallaan saavuttavansa kutsujan suosiolla. Hän rakastaa ystäviään ehdoitta. Hän on Jumala. Hänen ensiksi kutsumansa ihmiset vastaavat Jumalan valittua kansaa, joka oli saanut kutsun Jumalan valtakunnan pitoihin. Isännän lähettämä palvelija vastaa apostoleja, jotka kertoivat evankeliumin ilojuhlien alkaneen.